Yeah. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Tänään on keskiviikko päivä ja ollaan elokuun alussa. Onks päivä? Keskiviikko aamu. Kato. Aamupäivä. Aamupäivä. Ja ollaan täällä upeassa merimaisemissa eli Löylyn vieressä. Ja tänään on tarkoitus taas näyttää just sulle. Miten tehdään yhden käden leukoja? Sieltä se tuli. Meneekö sulla? No ehkä jos vähän aikaa lämmitellään, niin mä en tiedä, onko se lämmittely kuukausi vai 2 kuukautta vai 20 minuuttia, niin kyllä se menee. Mulla on tossa tommonen kumppari. Mä voin näyttää kohta, niin tehdään sen kanssa. No niin, Mikko näyttää ensin ja sitten mä teen perässä. Kyllä. Näin se on mennyt tähänkin asti. Näin se on mennyt. Let's go. Let's go. Yllätys vieras. Ei oo enää niin yllättävä. Mennään. Mikko kertoi äsken, että pitää jotain yhden käden leukoja tehdä. Tässä ei tullut hetkeen leukoja tehty. Näkee, jos ottaa kumppanin käyntiin. Ei ole hetkeen tullut kumppanin tehty. Okei! Okay. Tiedätkö mitä? Ei toi kumppari auta mitään. Mennä ilman! Kannattaa olla treenaamatta, niin lihakset, mitä ne, ei ne surkastu mihinkään, ne vaan paranee. Haluatko sä nähdä, miten mä ajattelin, että vedetään nyt leukoja? Joo, näytä vaan. Otas kamera. Siis fakta on se, että tää ei auta yhtään mitään. Näin. Okei. Okay. Tälle jos haluu jotain jeesiä, niin täältä. Tai sit jopa kun on näin ollut kumppari, niin näin. Sä menit ilman. Kaka reenaa. Ruvetaan reenaa. Oikein tuntuu tänään vahvemmalta. Tästä on vaan sori. Vähän heikomman tuntunut. Kumppari siitä ja vielä 12. Muuten pikkusen nätti laatu. Nice. Eli siis taivas. Noi, se riittää. Hyvä. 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 Sitten mä voin vielä näyttää vähän puhtaamman tekniikon. Yhden käden leuussa, niin pyrkikää tuomaan se vapaan puolen olkapää tänne tankoon. Eli Stefano vähän lähti hakuseen tuolta. Ei ole vielä tehty paljon, se jäi tonne. Niin se jeesaa siihen voimantuottoon, niin vartalo kiertyy. Ja sitten olkapää tuonne kohta tankoon. Eli vedetään se leuka niinku tohon noin. Että ei jää näin, koska tästä on vaikea ottaa voimaa. Stefan on niin paljon voimaa, että se vetää ihan millä vaan. Mut meille heikoille, niin täältä. Mä oon vaan nukkunut hyvin. Niin. Katsi nukkuu.
En kyllä se on nukkunut kauhean hyvin viime aikoina. Mut on tullut levättyä. Oikea voisi mennä tänään kokeilla. Asuri ei palautu. Siis mä kun kuvan sua, niin musta tuntuu, että tää on ihan kuin joku elokuva. Perkele! Come on! Kaks sarjaa! Nyt jos menee kolmas, niin mä lähden mereen. Ei ku tauon jälkeen. Joo, ota kumppari. Muista olkapää. Just, joo. Me kokeile. Mut lämmittele ensin. Let's go! Seuraava. Aika jännä tuntee, että niinku viikko sitten ei mitään chanssi oikealla. Ei ihan niinku nolla. Nyt menee. Vasen ei oo palautunut. Ei mene. Kolmas. Come on! Oppa! Okei! Okay. Ja vasuri perään. Anna mennä vaan. Jep. Yksi vielä. Vedät vaan ylös. Kato, Stefan. Let's go, Pekka! Ja vetää. Nice. On se kone. Älytöntä. Ei siinä näy mitään. Se olisi tähän treeniin kolmas, ensimmäinen, yhden käden leuka. Se menee tai sit se ei mene. Tää kaikki täältä kiinni. Ja vetää! Kyllä se oli melkein. Ei lasketa. Kaksi kokonaista. Onko ne? Yhden käden leukojen jälkeen lisäpaino levottuu kevyen. Kannattaa kokeilla. Siinä on kuitenkin 8 kiloa vähän.
Lisäpainoilla 15 kertaa vittu, siinä on teille. Ihan ok. Ihan ok. Ihan ok. Suomalainen vaatimaton. Ihan ok. Vittu vois sanoa, että jos olisin vaatimaton, olisin täydellinen. Jumalauta hienoa. Sitten menee 20 leukaa. Kolmannen sarjan lisäpainoilla, niin sit on hyvä. Every single one's got a story.
jotain. Alkaa ole aurista aika pumpissa. No niin, viimeistä viedään. Neljä sarjaa fronttia. Lantio pysyy vähän ylempä. Noin. 6, 5, 4. Lantio. Galaksi, 1. Alkaa ole vähän paukut. Kolme, kaksi, yks. Minuutti aika nopea palautu. 5, 5 lähtee. On kyllä lyhyt palautuminen. Eiks oo? Ja nyt pysyy, nyt pysyy. 5, 7, 8, 9, 10. Taistele, polet rintaa, nalti oudes, lanti oudes, lanti oudes, lanti oudes. 4, 3, 2, 1. Okei, pari viimeistä sekuntia meni ihan mummolle. Viis. 10. 5, 5, 5. Kovaa. 15, kun se näytti siltä, että se jatkuu pidemmälle. Oli siinä. Jos haluat saada yhden käden leua, treenaa frontliiveriä. Stefana ei treenannut päivääkään yhden käden leukoja. Vedettiin lisäpainoleukoja varmaan oliko viime syksynä vai loppuvuodesta. Kevät treenattiin frontliiveriä. Nyt yhden käden leuka, niin kuin näitte. Okei, 2 puhasta. 3. oli näin lähellä. Päivääkään ei ole treenannut. Vahva selkä. Vahva mieli. Yhtä kuin yhden käden leuka. Let's go! A whole lot of